Jaha, millä mielin lähdetään kotiin päin? Toivotaan, että kaikki menisi vielä hyvin. Joo. Vähän vaihtoehtoja. Runiasti kun pysyy selvänä, niin hyvä on. Runiasti kun pysyy selvänä, niin hyvä on. Sen jälkeen voi lähteä vaikka tiistaina kotiin. Ja Eero kävi paita päällä suihkussakin. Kova jätkä. Loma on kyllä ensi viikolla. Tollaista vaan kuolleesta miehestäkin tulee vielä tuonne puolikuollut. No. Mitä tämä tästä tuntuu? No, hieno hotelli. Ja missä meidän vartija? Tuolla se istuu. Allah. Mahtaako hän nukkuu? Hotella. Tässä on tämmöistä ajanpatinaa pikkusen. Toiselta oli ihan siisti tuo sisäpiha. Otin niinku semmosen Joo. mainoskuvan, niin sehän on tosi siisti, kun oli nuo kukat tekoa. Joo. En ottanut näistä puolella. Hetken tiukitettu nämä nukkumat. Anteeksi, mitä sanoit? Saitko jotakin vai? Oliko se vähän? Sai. Niin. Passiaan tarvitaan kohta. Mitä Tonkalla Eiku, tossahan on kaikki piikki. Siellä vääntyisi joku rauta vai? No sulla on vähän tommonen kevyempi toi. Nyt sulla on jalkatappi, mitä sä oot aina halunnut. Minä haluan ottaa toisella. Joo. Tää panna vuorumille, että jos Tää- se on myynnissä. Kyllä niitä jollain varmaan löytyy. Noniin, keep smiling. Tuomo. Tuomo. Joo. Kuva. Tuomusta ei näe kuin niska aina. Ja Tonkkakin on siinä pirteänä. Tulikohan siitä mitään? Se menee taas tonne Ilta-Sanomaan. Ilta-Sanomiin laitetaan etusivulle. Ei mitään.